Markus Nuttivaaran uuden sopimuksen arvo on vajaat 9 miljoonaa euroa. Urheilu Markus Nuttivaara. Markus Nuttivaara. Markus Nuttivaara jatkaa NHL-seura Columbus Blue Jacketsin riveissä myös seuraavan 4 kauden ajan. Suomalaispuolustaja teki 4-vuotisen jatkosopimuksen, jonka arvo on The Athleticin mukaan 10,8 miljoonaa dollaria eli vajaat 9 miljoonaa euroa. Nuttivaara, 23, pelaa Blue Jackets and tackle Joel Etoistikata. Hän on Saarensaitsa Manin Kieroksen varaus. Tällä hetkellä hänen vuosipalkkansa on reilut 800 000 dollaria eli noin 660 000 euroa. Tällä kaudella Nuttivaara on tehnyt 59 ottelussa tehot 6-16 yhtä kuin 22. Markus on fiksu ja liikkuva puolustaja, joka lukee peliä erittäin hyvin. Hänestä on tullut puolustuksemme tärkeä palanen 2 kauden aikana ja odotamme innolla hänen kasvuaan, GM Jarmo Kekäläinen sanoo seuran verkkosivuille.